Terve perse. Hanksu blogi. I don't know the number. It doesn't matter. Here is Sulo. He has been grinding OG Fortnite for 3 days now. I made a Victory Royale. Ranked solo victory. Diamond rank solo victory. 10 kills. Crazy guy. There is diamond. What is the best? Unreal. Unreal solving. Now Santeri is grinding. Yeah. Esports. He's playing ranked. Yeah. Unreal rank. Level 25. Yeah. Jep. Siellä meni äijä. No. Ei kattaa. Annetaan mestari huviittaa. Ota klipille. Otetaan klipille. Kato. Meikä eka tappo pleikalla. Dickshot. That's how Unreal players. Boom. Heitä buugipommi tähän ja mä voitan taas sit siinä. Sulla puuttuu käyttöoikeudet. Nyt on niinku tilanteet. Hakapikil. Sitten toinen siitä. Nyt! Ei! Joo, he's hacking, I see. Yeah, he's hacking. I'm hacking. Sir Primal hacks. Yeah. Unbelievable. Report. Outfit check. Outfit check. I just came from training, so I have the training. Not running, but floorball. Floorball training. I just came to do gym training. Ei nyt mä luovu. Oi saatana! Eikö osu suoraan käteen? Mä en tiedä mihin mun käsi osui suun. Äijät kun tulee karanteeni, niin pitää työskennellä kotona. Wife. No. Me lähdetään kauppaan. Vittu, pitäisikö lähteä? Mamma, can I have cookie? No, Diabito, roll back to kitchen. Ei toisaalta ole mitään muutakaan tekemistä. Niin, ei ole muutakaan tekemistä. No. Toisella kellä kuvaaminen, toisella ajaminen. Ja kuvaa. Kauppavlogi. Katsojille tiedoksi, mun seurassa ei kannata ajaa pyörillä. Jengi on telonut itteensä. Vähän pahemmin, muun muassa Santeri Ahoniemi. Toinen. Ui vittu! Ei tällä pääse liikkeelle. On löysää tavaraa, mitä vittu? Löysempää kuin minä meksikolaisen ruoan jälkeen. Oi vittu, just pisti kamerankin. En pistä, saa videolla. Every time you go out, you eat it. I eat like too. Yeah, you did. What's your favorite candy? Mikä on sun lempikarkki? Balls. Will I have to censor this? Mine is, it's not here. But, I don't know. I have many. These are pretty good. Spanish ones I like very much. Do Spanish have the irtakarkki? Irtanamui. Like you can choose. Yeah, not in the big markets, but Oh, this like okay. places everywhere where you can do like this. Ootko ennen nähnyt tällaista? Santeri, mitä ne oli, mitä te veditte silloin? Onko niitä nyt? Vedettiin tästä eri makusta versio. Vedettiin niinku... Mä en tiedä. Ei oo näitä kyllä. Jotain. Mitä rota? Kato nääkin on -30. Et se ois 5 paketti. Ei, mutta nyt on yli 8. Onko kello yli 8? Onko kello? Ei oo. Kello on kuhus. Se tuntuu siltä, kun ulkona on pimeä. On ollut -68 jälkeen.
Sitten se sulolle tuttipullo. Suklaapirtelöä. Siinä on mä ja Santeri Halloweenin. Laitetaan hertu. Lenni. Mä oon tää äijä. I'm not gonna say names. Kato. Lenni. You know who used this. We have to explain it. Hankasalmen vuoden urheilija. Tänään Kai semmonen palkinto jää jopa. ei tänne ollut. 15 kilometriä 43 minuuttia. Tässä on se mies. Kepsi heitti. Kuitenkin. Kello. Voitetaan kelloa. Joskus heitti Ruotsiin. Mekin heitti joskus kisoissa. Oliko se sprintti, niin heti Suomenlahdelle. Niinku jostain pääkaupunkiseudulta. On muuten kallista. Kallista kamaa. Ei oo rahaa ostaa. We are here waiting 5 minutes already. And they are still there. Bro, what the fuck? Why they so slow? I have been waiting like 5 minutes. They don't know. Pieniä haasteita kotiin tulo matkalla. Ei onnistu yhdelläkään. Not with one hand. Why you laugh? Say that cover like look at him. I can't even see. Oh wait, yeah, I can. Herkullista. GN. Luksusta. On märkää. Tuli 1 päivä lunta ja sitten ne tuli kaikki pois. Joka aamu pitää pyörällä. Niin, joka aamu pitää pyörällä mennä. Asutaan täällä Hankamäessä Jerään kanssa. Sitten täältä on semmonen 1,5 kilometriä kouluun. Tekee vähän hyvää liikkua. Aina aamuisinkin. Niin, joo. En mä oo ihan varma mitä mä sanon. Niin. Jatketaan. Onks mitä sanoa? Jonotetaan kouluruokaa. Gang. Tai siis jonotetaan pesemään käsiä. Siis Okei, terveisiä kaikille. Mä menen syömään. Terveisiä kotiin. Mä kävin pesee kädet pessussa. Tyhmät jonotto. On hyvä. Mikä annos tuo? Ei, se on jo 3. annos. Niin joo. Santsikin. Mä kuvataan vlogia. Mä pöllisen eilen vaan Vilholta. Pyydettiin kuvaamaan. Vinski tuhoaa tänään JFS. Mut mua ei niinku... Tulokset tulee tähän näkyviin. Vilhelm pitää vähän editoida, ei se mitään. Tänään JNC, onko sulla lähdössä? Muistitko ilmoittaa tuo? Joo. Lamppu ladattu. Ei. No niin. GPS ladattu. En mä tiedä missä se on. No sillä on hyvä lähteä starttaamaan. Entä Lotta? JNC. Ootko lähdössä? Kiitos Petteri Kähälä. Kyllä varmaan. Tai voisi olla vielä lepopäivä, mutta ehkä mä lähden. Olin maajoukkojen leirillä viikonlopun. You wake up. Terveellä perseä. I just wake up. Nah, not really. I had It's 12. I had class at 8.
Chill. Oh yeah, oh yeah, Se kuulostaa tyhmältä, kun meillä kuuluu musiikkia. Niin, mut kun se voi pistää ne tähän taustalle, niin voi. Mun. Jag är tacksam över att jag har... Nyt se lähti. Nyt ei tarvitse enää lukea. Inhokki aina. Mä heittäisin ne tuonne lattialle, että olikin päälle tolleen niin sille. Hiovi otsikin salaste äijä. Jos Lenni ja Altsu olisi Laitonta. Vittu, ai että kun näyttää hyvältä. Musta tuntuu, että tässä on joku laajakulma käytössä. Mulla on vähän semmonen fiilis. No se esim. auttaa. Tää ei ollut meidän. Piti pistää Vilhon video tohon. Altis on ei edes oo mun ikää. Onpas. Tämmösiä tuolipäiviäkin. Tässä on kyllä pulpettiin. Onneksi opettaja huomasi, jos mä huudut. Iski, mä näytän vielä vähän kovempaa. Opettaja varmaan. Eiku se huusi mulle ihan. Ai opettaja. Mä en huutanut sanoen sulla. Tänään haastattelussa. Heitä kamera! Heitä kamera! Hieman ohi. Älä nyt heitä, täällä on muita taustalla. Se on sun oikein. Tappingsia vaan kaikille. Osuu. Ei. Vähän. Kiukukiusausta. Mitä se kuvaa? Vaikka vaan suha. No kyllä mä sen näen. Kato, tossa on tommonen noin, mistä mä näin. Niin. Nyt mä saan kamerassa näyttää oikein. Siinä on tikkataulu pojilla seinissä. Jau. Ei oo mun tekemä. Levitetty. Mitä näyttää vielä? Haluun saattaa iskeä. Jätkillä asialliset verran. Täällä näkee tuttuja kaupassa. Mitäs ostat? Urheilujuomaa. Lökiä. Jogurttia. Tää on terveellistä. Chili. Vai onko se paprika? Ei paprika tullut tolta. 1 kilo. Tää on 8 senttiä. Näin. Video alkaa jälleen samasta paikasta. Kotipiha. Nyt lähdetään pyörällä vaihteeksi koululle. No, me lähdetään Jyväskylän Night Challenge. Jotka ei tiedä, niin se on sprintti, yösprintti. Kello on nyt vähän vaille 5. Lähdetään kohta bussilla ja mitäs vielä? Ei mitään. Nähdään kohta. JNC-päivä. Tässä on JNC-ennakkosuosikki. En oo. Maxim Rauturieron. No mutta sitä ei lasketa, se on omassa luokassa. Siitä on Emil Cernis. No äläpä nyt. Mä kehuin sun. Täällä on bussi melkein täällä. Sulla on Saarilaaksokin herännyt paikalle. Kattokaa. Anteeksi spekulaatiota. Sub 4 ARK.
Jätkä näyttää vähän multa. Ai sulla, Santeri. Niin. Onko? No mä kävin painelee sub 4 AR Niin se, niin. Ei mut ei kyllä. Eihän se nyt siihen vaikuta. Mulla ja Lennillä ei vielä Sub 4 arki. Eikä sulla ollut. Kyllä meillä. Sulla se on vielä aika kaukana. On meillä. Mitä tosta noin? Niin noi on niinku aika lähellä tätä osaa kädestä. Niinku toi mikä tulee tosi ylös. Mä rupesin tässä kuuntelemaan, juttelin täällä ja rupesin hetkelle, Lenni puhuu jollekin. Santeri pitää hirsiä, mut kelle vituna jatkaa se vaan. Mä puhun tuolle kameralle, koska me ollaan reality, eikö sä tiennyt? Puhuu omille sormille. Sano hei kamera. Mille kameralle? Toi kamera tossa. Se kuvaa meitä. Jep. Let's go. Se on sanottu aika paljon. Joo, terve perseet. Mulla on paras JNC outfitti tänään, voitte sit kuvaa sitä. Tänään, että stay tuned. Tänään vedetään Robin Hood hatulla, paitsi että mä tajusin just, että mä pistän lampun päähän, niin ei varmaan vedetä Robin Hood hatulla, mutta joka tapauksessa Asterix on me. Ain't need no Patagonia. Ensinnäkään meillä ei riitä akku kuvaamaan Lenniä ja toiseksi sä et voi puhua englantia, kun meidän katsojat ei osaa. Ne ei oo englannin kielikykytaitoisia. Vittu! Tästä kamerassa eli tästä kameran riitä tilaa, kun sun läski perseeseen maus sinne muistiin. K58, paras yleisurheiluseura mitä löytyy. Onko todella iso tyyli, mä katson sua. Jätkällä hihat on, mutta sit sillä on erilliset hihat. Vähän lainasin Santerilta, kato. Mitä? Mulla on vaan yksi hiha, kun Santeri jätti toisen hyvinkään. Tää on tällainen Retard ei kun outfit. se on tällainen XC-juoksija outfit. Sit sä vielä laitat pipo. Joo, nimenomaan pipo ja puppi. Niin, Vinski puhuu asia, näyttää ihan hölmöltä. Aamu 3 alkaa juoksella. Semmosta. Vei rähmälle ainakin kerran. Menin tasaisella lenkkarilla. Ei ollut metaa tänään. Mä kaaduin vaikka oli nastat. Mut kaaduin kantoon. Meikän kädessä on joku vika. Matilda Emitti ja sama homma. Oikeesti? Juu. Äijä ottaa liikaa kärkillä. Tuliko melkein yhtään leimaa vai? Ei tullu yhtäkään. Mut äijä otti taas oranssi emitit. Juu. Se on ne oranssit emitit, on telit. Jätkä vetänyt 3 JNC:tä ja 0 leimaa. Eikö tää rupea pikkuhiljaa vituttamaan? Rupee. Siis kun tänäänkin mä olisin ilmeisesti ollut Chernissiin nopeampi. Mutta... Ei vaan kohtalo ei anna. Santeri. Ennakkosuosikin Kysy tarkistuslippu. motivaatio lähtee. Silleen varmuudella. Niin jos syrjäläisillä olisi tarkistusliuskaa, niin... Mä oikeesti sanoisin, että siis... Eiks te vois jo Gepsistä kattoo ihan oikeesti? Nimenomaan. Meikä ainakin lopettaa. Tulis JNC. Ei vaan aukee. Ei aukee. Se on hankala. Pitääkö ottaa timelapsella vai meneekö tähän Varmaan pitää heittää timelapsella. lyhyen klippiin? Ei kato. Oi. Se lähti. Eipä oo tosta. Ei se mene. Noin. Vittu käyt sä siksi. Sä et vittu saanut klipille sitä. Mä vaan sanon tässä 20% vielä. Vaihdetaan. Oli menee sittenkin akku. Eihän vituta poika. Tää väsyy. Äläpä nyt. Kauppa. Kuvaaks tää vielä, kun tää vilkkuu tällä? Tää näyttää mennyt musta. Jerai. Do you know if it's the camera is on? If it's... Värkkivalo joo. Ai vittu. No nyt nää no joo.